Tervetuloa kaikille munkin puolesta. Saanko mä sen tuosta? Oho, nyt mä pistin tämän vähän liian isoksi. Katsotaan. Miten mä onnistuin nyt painamaan? Saat sä sen Jukka sieltä uudestaan näkyviin? Ihan pieni Onko se hetki. tuossa? No niin. No noin. Nythän se sieltä tuli. Tuli uudestaan. Eli mun nimi on tosiaan Tomi Slatteduva ja toimin tuolla Aalto-yliopistossa taiteen laitoksella yliopiston lehtorina kuvataidekasvatuksessa. Ja oma osaaminen tulee juuri sieltä, että olen tehnyt väitöskirjan luovasta ohjelmoinnista kuvataidekasvatuksessa. Ja ehkä puhun nyt tästä niin kuin, tällaisesta niin kuin luovasta ohjelmoinnista ja sitten niin kuin, tavallaan sen luovuuden ja kokemuksellisuuden tärkeydestä ohjelmoinnin opetuksessa yleensäkin. Ja, vastaan meidän opetuksessa laitoksella aika paljon niin kuin näistä erilaisista digitaalisuuden alueista ihan ylipäätään kasvatuksessa ja tietysti kuvataidekasvatuksessa. Ja on sitten myöskin ollut perustamassa sellaista kuin käsityökoulun robotti, joka sitten antaa myöskin tavallaan niin toimii tällaisena niin kuin taide ja teknologiaa yhdistävänä kouluna, jossa myöskin käsitellään sitten ohjelmointiakin vähän eri tavoilla. Ja ollut tässä uudet lukutaidot ryhmässä, TVT-ryhmässä ja sitten ohjelmointiryhmäänkin tai sinnekin antanut sitten jonkinlaisia näkemyksiä. Ja mun ajatus on, että mä ehkä just tällainen niin kuin laajemmalta kannalta esittelen, että minkä takia ehkä se, miksi ohjelmointi on tärkeää ja miksi se on nimenomaan, miksi se luovuus ja kokemuksellisuus on siinä tärkeää. Että ainakin itselle mulla on aina kauhean olennaista, että mä jollakin tavalla ymmärrän sitä maailmaa, että miksi me tehdään jonkinlaisia asioita ja muuta. Ja sitten meillä on mahtavaa, että saadaan sitten niin kuin käytännönkin esimerkkejä tämän jälkeen. Ja mä ehkä lähden tällaisesta niin kuin ajatuksesta kuin postdigitaalisuus, joka ei tarkoita mitään, että nyt se digitaalisuus olisi loppunut, vaan että niin kuin nähdään, että digitalisaatio ja edelleenkin tässä digiloikkadiskurssit jatkuu hyvin vahvana. Mutta se, mitä postdigitaalisella tarkoitetaan, että se on digitalisaatiosta on tullut niin jokapäiväistä, niin arkista, että ei ehkä enää voi ajatella, että maailma digitalisoituisi, vaan se on jo niin kuin digitaalinen jollakin tavalla. Eli se on niin kuin jonkinlainen kannanotto siihen digitaalisuuteen. Hieman kuin joku postmoderni tai postpunk tai tällaiset asiat. Että se tavallaan ottaa kantaa siihen digitaalisuuteen jo tällaisessa maailmassa, jossa se digitaalisuus on aika jo kaikkialla. Ja jos ei se vaikuta kaikkeen, niin ainakin hyvin moneen asiaan. Tällainen mediatutkija Florian Kramer vertaa digitaalisuutta ja postdigitaalisuutta tällä tavalla niin kuin eroon tällaiseen niin kuin autojen arvostukseen toisen maailmansodan jälkeen, jolloin tavallaan se henkilöauto nähtiin aina parhaana mahdollisena välineenä mennä ihan minne vaan. Ja nyt ehkä meidän tässä ajassa niin kuin tällaisen niin kuin ilmastokriisin ja öljyhinnan nousu ja muun seurauksena ei olekaan ihan niin selkeää, että onko se auto nyt sitten aina se kaikkein paras tapa, vai voitaisiko niin kuin ajatella jotain muita kulkuneuvoja. Ja tätä kuvasta Kramer onkin nostanut tällaisen niin kuin hipsterin kirjoittamassa kirjoituskoneella puistossa, joka niin kuin tavallaan kuvaa sitä, että mietitäänkin uudestaan niitä arvotuksia ja niin kuin mahdollisuuksia tehdä ja toimia tässä niin kuin jo yli digitalisoituneessa ympäristössä. Ja hieman samoin tällainen ruotsalainen tutkija Rasmus Fleischer on kirjoittanut tällaista postdigitaalisessa manifestissaan, että postdigitaalisuus nimenomaan miettii sitä, että kuinka digitalisaatio niin kuin hallitsee tilaa. Hän käyttää tällaista ruotsinkielistä termiä kuin äga rum, tällainen kuin omistaa huone. Ja niin kuin nimenomaan tällainen hallinta ja omistajuus onkin niin kuin tärkeitä asioita siinä postdigitaalisuudessa, että kysytäänkin sitä, että millä tavalla tämä digitaalisuus toimii ja minkälaisilla ehdoilla ja ehkä kenen ehdoilla. Ja tavallaan siitä päästään niin kuin juuri siihen digitalisaatiokeskustelun ytimeen, minkä takia päästään ja myöskin tähän niin kuin ohjelmoinnin opetuksen niin kuin ytimeen tietyllä tavalla, että
No jos kaikki on digitaalista ja koska kun kaikki on digitaalista, niin kaikki perustuu silloin jollakin tavalla niin kuin koodiin. Että joku kirjoittaa sitä koodia ja silloin kun kysytään ehkä sitä, että miten se koodi kirjoitetaan, kuka kirjoittaa koodia ja että minkälaisilla tavoilla sitä kirjoitetaan. Ja silloin tulee esille monia tällaisia niin kuin tärkeitä asioita, kuten vaikka se, että se digitaalisuus, missä se tapahtuu, kuka sitä hallitsee, niin ei se ei ole samanarvoista, vaan siinä on hyvin paljon erilaisia poliittisia, kulttuurillisia valtapelejä menossa, joka niin kuin vaatii niin kuin hyvin laajaa tällaista ajatusta, ihan niin kuin siitä niin kuin tavallaan kriittisen pedagogiikan ja mediakasvatuksen perusteista aina sitten jonkinlaiseen siihen ohjelmoinnin ymmärtämiseen ja niin kuin ylipäätään siihen, että voidaan sitten kommentoida, että no onko tämä ohjelma meille hyvä, onko tämä digitaalinen väline hyvä, voisiko se olla jollakin tavalla parempi. Tai että voidaan myös niin kuin kysyä tällainen kärjistäen, että onko se ohjelmointi vaan niin kuin ykkösiä ja nollia, vai onko se valtataistelua ensinnäkin valkoihaisten miesohjelmien välillä, joka kertoo siitä, että tällä hetkellä erittäin paljon meidän kaikista ohjelmasta tulee hyvin homogeeniseltä ryhmältä. Ja sitten toisaalta se, että onko se ohjelma, jota mä käytän, itse asiassa tehty mua varten vai onko se tavallaan, käyttääkö se minua joillakin tavoilla. Ja ne on tällaisia niin kuin tosi laajoja kysymyksiä sitten niin kuin siihen niin kuin ohjelmoinnin opetukseen, että mihin sitä tarttuu, miten sitä lähtee ymmärtämään. Ja niin kuin siltä kannalta mä lähden nyt niin kuin ehkä esittämään, että yksi mahdollinen tapa lähteä ymmärtää sitä postdigitaalista maailmaa tai ehkä maailmoja on se, että alkaa kokemaan niin kuin sen niin kuin ilmaisun ja kokemuksellisuuden kautta miettimään sitä, eli lähtee ohjelmoimaan. Ohjelmointi on tavallaan, niin kuin, voisi ajatella digitaalisen ajan käsityötä tai digitaalisen maailman niin kuin yksilöllinen niin kuin luovuuden media tai materiaali. Eli sitä ohjelmointiin ei tarvitse suhtautua niin kuin kylmänä loogisena tehtävänä, vaan sitä voi ajatella niin kuin juurikin materiaalina, jolla voi rakentaa asioita, jolla voi ilmaista asioita, joita ei ehkä muuten voisi ilmaista. Tai sitten vaan sillä, että jollekin sopii ilmaisun välineeksi öljyväri tai keramiikka, jollekin sopii koodi paremmin. Että se on tavallaan niin kuin siinä mielessä niin kuin mielenkiintoinen asia. Ja tämä luovuus on lisäksi sellainen, että se myöskin on mun mielestä rohkaisu kaikille opettajille, jotka miettii, että voisiko alkaa opettamaan ohjelmointia, että se ei tarvitse olla tavallaan niin kuin mestari siinä, vaan niin kuin, että nimenomaan tällaisella niin kuin uteliaalla asenteella voi lähteä tutkimaan niitä digitaalisia rakenteita. Luovasta ohjelmoinnista, niin kuin englanniksi creative coding sanotaan usein, että se on niin kuin ohjelmointia, jossa se ilmaisu on käytännöllisyyttä tärkeämpää. Eli se, että lähtee vaan kokeilemaan sitä, niin on paljon tärkeämpää kuin sitten se, että mitä saa oikeasti aikaiseksi ja millä tavalla. Eli se antaa sen niin kuin ehkä jollakin tavalla radikaalinkin mahdollisuuden kirjoittaa väärin koodia ja nauttia siitä, että se ei ole ehkä tehty sitten maailman parhaalla tavalla, mutta kuitenkin se toimii ja tekee jotain. Ja silloin tällainen niin kuin kokemuksellisuus siitä, että miten se koodi suoriutuu, millä tavalla mä oon sen kirjoittanut ja miten mä saan sen sitten toimimaan, niin onkin se tosi tärkeä asia ja sillä voidaan saavuttaa jotakin sellaista kokemuksellista tietoa siitä digitaalisesta tai postdigitaalisesta maailmasta, jota ei ehkä muuten sitten saataisi. No, tästä päästään tietysti siihen toiseen kysymykseen tavallaan, että kun mietitään juuri sitä, että kuka opettaa ohjelmointia tai muuta, niin tämä antaa just mahdollisuuden sellaiseen niin kuin oppiaineen rajat ylittävään yhteistyöhön tai ilmiöoppimisen tärkeyteen. Paljon ollaan ohjelmoinnin niin kuin tavallaan siinä sisällössä tai kontekstista puhuttu tällainen niin kuin STEMistä, eli tällainen niin Science, Technology, Engineering ja Maths, tai suomeksi luma-aineista. Ja sitten tällaiselle STEMille on annettu tällainen STEAM-vastine, jossa se A on sitten se Arts, jossa sitten taide otetaan jollakin tavalla mukaan siihen. Mutta vielä enemmän voisi kysyä, ja varsinkin mitä mulle on valjennut tässä uudet lukutaidot ryhmän keskusteluissa, että koska se digitaalisuus on kaikkialla, niin ei se koske vaan niin kuin jotain tiedeaineita ja jollakin tavalla taidetta, vaan se koskee ihan kaikkia aineita. Oli se sitten niin kuin uskonto tai yhteiskuntaoppina, mikä tämä on tällaiset niin kuin asiat, biologia, niin nämä digitaalisuuden ajatukset on niin kuin tosi isoja.
Ja tavallaan niin kuin tällainen ohjelmointi nimenomaan luovana toimintana voi toimia niin kuin tällaisena hienona tiede- ja taide- ja taitoyhteistyötä tietyllä tapaa. No, mä ajattelin tässä niin kuin lyhyessä alustuksessa esittää tällaisia niin kuin muutamia erilaisia tapoja ehkä lähestyä sit sitä postdigitaalista maailmaa ja tai maailmaa. Ja ehkä esitänkin sellaisena, että ei ajatella sitä niin kuin kauhean sen hienona asiana, jonkinlaisena niin kuin tekoälynä tai minkä tahansa digitaalisena konstruktiona, vaan niin kuin voidaan ajatella sitä niin kuin kompostina, jossa on paljon erilaisia asioita, jotka tavallaan möyhii siellä jollakin tapaa. Ja sitä luovaa toimintaa voi silloin ajatella siinä niin, että pistetään ne kädet sinne kompostiin ja pistetään kädet likaiseksi. Mutta samalla tavalla se myöskin sitten kertoo sitä niin, että se digitaalinen niin kuin se arkkitehtuuri ei ole millään tavalla niin kuin neutraalia tai puhdasta, vaan niin kuin tuossa alussa viittasin, niin siinä on paljon tällaisia niin kuin kysymyksiä, niin kuin kuten vaikka sukupuoleen tai politiikkaan tai erilaisiin arvoihin tai ideologioihin liittyviä kysymyksiä, joita sillä digitaalisuudella tehdään. Ja se niin kuin luova kokemuksellinen toiminta tällaisessa kompostissa voi sitten auttaa ymmärtämään sitä, että millä tavalla nämä eri asiat on kytköksissä, millä tavalla se asia, että mä pystyn luomaan jonkinlaisen pelin tai taideteoksen, on kytköksissä sitten näihin kaikkiin muihin asioihin. Ja silloin me voidaan puhua niin kuin juuri sitä niin kuin digitaalista kompostista tai ohjelmoinnista ylipäätään tällaisena niin kuin ilmaisuna ja näkymättömien prosessien näkyväksi tekemisenä. Että sillä tavalla tuodaan esille sitä, että mitä se tarkoittaa, kun joku algoritmi tekee jonkinlaisia asioita, miltä se tuntuu, minkälaisia tekijöitä siihen linkittyy, miksi se toimii näin, minkälaisia päätöksiä on tarvinnut tehdä, että päästään tällaisiin asioihin, joka sitten niin kuin yhdistää paljon erilaisia tällaisia niin kuin tekijöitä toisensa. Mulla on tuossa kuvassa tällainen teosprosessi, jonka mä teen kuvataiteilija Matti Vainion kanssa, jossa hän piirsi tällaisen todella yksinkertaisen robotin kanssa, he kilpailevat, kumpi jaksaa piirtää kauemmin ja tämän performanssitapahtuman. No, toisena näkökulmana mä sitten, että pääsen tässä loppuun ennen kuin aika loppuu, niin on ehkä se, että se postdigitaalisuudessa voidaan myös ymmärtää sitä, että se luo, muovaa ja muuttaa sitä meidän ympäristöä, ihan sitä myös sitä meidän fyysistä ympäristöä, että minkälaisiin tapoihin ja prosesseihin se meidän ympäristö sillä tavalla muokkaantuu. Yhtenä esimerkkinä voidaan niin kuin ajatella just tällaista niin kuin vaikka Pokemon Go:ta, joka sitten lisää sen fyysiseen maailmaan ja tällaisen niin kuin digitaalisen ulottuvuuden, joka muokkaa sitä meidän niin kuin kokemusta siitä. Mulla on ollut yhtenä meidän kursseilla, jota mä oon teettänyt, niin yhdellä kurssilla tällainen tehtävä, jota mä oon kutsunut tällä tavalla kuin A Week in Hell, jossa mä pyrin ja pyydän niitä opiskelijoita muuttamaan niitä omia digitaalisia niin kuin rutiineja erilaisilla tavoilla. Eli jos vaikka käyttää Googlen hakua, niin vaihtaa sen jonkinlaiseen toiseen. Jos on käyttänyt jotain tiettyä ohjelmaa, niin muokkaa sen toiseen. Ja sitten viikon jälkeen palataan ja kerrotaan, että minkälaisia kokemuksia on ollut. Ja ne on ollut aina tosi mielenkiintoisia. Moni on esimerkiksi sanonut, että miten outoa on se, että kun ei ole vaikka aktiivisuusranneketta, niin tuntuu aivan turhalle lähteä kävelylle. Tai sitten, että jos ei ole sitä puhelinta taskussa eikä pelaa Pokemonia, niin ihan turha liikkua minnekään, koska ei ne munat hätsää siellä tai jotain muita tällaisia tapahtumia. Eli se, että se luova toiminta ja se tavallaan digitaalisuudesta keskustelu voi olla myös jonkinlaista muutakin kuin sitä koodin näppäilyä, vaan se voi linkittyä näihin niin kuin arjen toimiin hyvin erilaisilla tavoilla. Viimeiseksi mulla on tuossa tällainen ajatus siitä, että kun me ollaan kuitenkin kompostissa ja kompostin ajatus on ehkä se, että se muokkaa ja muovaa sitä niin kuin materiaa joksikin toiseksi. Ja ehkä se jollakin tavalla tekee sen, että jos me sitä myöhytään, niin me aletaan ymmärtää sitä ja me ehkä aletaan niin kuin tutustua siihen paremmin ja me aletaan ehkä myöskin pyytämään erilaisia asioita siitä. Eli se on ehkä juuri se kokemuksellisuuden tärkein piirre, eli se, että kun
alkaa tekemään jotain, niin siihen tekemisen kautta syntyy jonkinlainen side siihen asiaan, mitä tekee, jolloin sitten alkaa välittää enemmän, jolloin alkaa myöskin näkemään sitä maailmaa ympärillä eri tavalla ja vaatimaan sitäkin ehkä, niin kuin, että voisiko se olla erilainen. Mutta digitaalisuudessa on sellainen tärkeä asia, että ne digitaalisuus ei ensinnäkään ole millään tavalla niin kuin, olematonta, eli se on hyvin niin kuin materiaalista, vaikka se usein esitetään niin kuin pilvinä ja tällaisina niin kuin muina vertauskuvina, että ne vaan niin kuin katoaa ja näkyy jonnekin. Mutta tällaisessa toiminnassa on myös tärkeää tuoda esille se, että millä tavalla ne itse asiassa syntyy, minkälaisia materiaaleja ne vaatii sen niin kuin tavallaan elinkaarensa aikana ja millä tavalla niitä voidaan sitten kierrättää. Eli voidaan vaikka lähteä miettimään tutkimaan, että no missähän se vaikka olisi se, sitten, jos me käytetään jotain pilvipalvelua, niin missä se on se tietokone, joka antaa sen ohjelman meille ja millä tavalla se toimii. Tai sitten voidaan miettiä just vaikka taiteen kannalta, ollaan puhuttu paljon niin kuin tekoälytaiteessa, joka tuottaa vaikka, pystyy tuottamaan niin kuin tällaisia niin kuin hyvin aidon näköisiä valokuvia ihmisistä, joita ei oikeasti ole olemassa, niin sitten voidaan samaan aikaan ottaa myös huomioon se, että kuinka paljon vaikka niin kuin energiaa on tällä niin kuin algoritmin koulutus silloin vaatinut ja minkälaisia muita vaikutuksia sillä on. Ja ehkä niin kuin viimeiseksi voi myös miettiä sitä niin, että miten nämä erilaiset laitteet, niin miten ne toimii ja miten ne tavallaan sisältää. Eli lähtee ymmärtämään sitä ihan fyysistä digitaalista maailmaa sillä tavalla, että jos meillä on joku rikki mennyt kaukosäädin tai mikä onkaan kauko-ohjattava laite, niin että avataan sitä ja lähdetään katsomaan, että mitä siellä on syntynyt, mitä siellä voi olla sisällä. Ja niitä niin kuin, tavallaan tutkimuksia siihen voi olla monenlaisia. Että se voi olla tavallaan niin kuin, nykyajan kasvikirja, että lähdetään lajittelemaan niitä erilaisia komponentteja, mitä sieltä löytyy ja miettimään, että miten ne toimii. Tai sitten se voi olla tällainen niin kuin, ylipäätään sellainen niin voimauttava ajatus siitä, että aha, mä voinkin avata tämän laitteen ja mä voin ehkä jopa alkaa ymmärtämään, että miten tämä toimii. Tai sitten ottaa sieltä, että täällä on tällaisia vaikka valoja tai moottoreita, joita mä voin sitten käyttää jonkinlaisessa muussa mun toiminnassa. Eli käyttää sitä materiaalia ymmärtää, että sitä ei aina tarvitse hankkia uutena, vaan voidaan käyttää tällaisia niin kuin kierrätettyjä erilaisia asioita osana sitä niin kuin ohjelmoinnin ja tavallaan robotiikan tekemistä. Ja ehkä niin kuin, nämä on ne näkökulmat, mitä mä koitin tässä ehkä jollakin tavalla nyt sitten tuoda esiin hyvin lyhyessä ajassa, että minkälaisia erilaisia niin kuin tavallaan prosesseja linkittyy siihen ohjelmointiin ja millä tavalla juuri tällaiset erilaiset luovat ja taiteelliset tai muut tällaiset prosessit voisivat niin kuin yhdistyä tähän näin ohjelmoinnin opetukseen ja että minkälaisia mahdollisuuksia niillä on, että ne näkymät on hyvin laajat ihan siitä, että aletaan kirjoittamaan koodia siihen niin, että aletaan miettimään robotiikkaa tai laajempiakin asioita, miten nämä erilaiset digitaaliset asiat yhdistyy toisiinsa. Ja kiitoksia. Mä luulen, että mun aika alkaa aika lailla loppumaan tähän.